No niin, Kärppäkannattajien virallinen maalivahti. Mennäkö pitää nollat? Joo. Mitä olet toivonut joululahjaksi? Mitä olet toivonut joululahjaksi? No, kaikkia jännää. Uusia varusteita? No, oikein. Onko nämä ollut kiltistä? Hyvä. Toivoa, että ei ole tärkeää voittaa, vaan yrittää keskittyä. Tervetuloa taas kaikille tähän perinteiseen fani-pikkujoulutapahtumaan. Ja täällä on paljon niitä, ketkä on ollut aikaisempina vuosina, mutta on uusiakin kasvoja, niin se on aina hieno juttu. Ja tehdään tästä kiva iltapäivä. Pelataan ensiksi tässä ja sitten mennään yläkertaan syömään ja rupattelemaan. Tehdään sillä lailla, meillä on 2 peliä taas molemmissa päissä. No niin, hyvät jouluterveiset täältä Kärppäkannattajilla tiukan pelin tiimoilta. Vielä ei tiedetä, pärjätäänkö tänään vai ei pärjätä, mutta pelimiehet on ainakin kovaa tasoa tänä iltana. Mä tahdon itse valmennuksen ja joukkueen puolesta toivottaa kaikille kannattajille erittäin hyvää joulua ja kiitoksia uskollisesta kannatuksesta ja toivotaan ja uskotaan, että alkava vuosi on sitten pelillisestikin pikkusen parempi. Hyvää joulua ja vielä parempaa uutta vuotta. Hyvää joulua toivottaa Kärppäkannattajat. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta kaikille.